Haluaisit ehkä kerätä jonkun nettisivun kaikki linkit yksinkertaisella tavalla. Hae silloin Scraper, jonka voit asentaa Chrome-selaimeen. Mene tämän jälkeen haluamallesi nettisivulle. Oikea-klikkaa jotain linkkiä, jota haluat kopioida, ja valitse Scrape Similar. Tällä tavalla saat kopioitua kaikki tämän sivun linkit ja otsikot ja saat ne siististi listaan. Voit kopioida ne leikepöydälle tai Google Docsiin ja leikepöydältä saat ne Wordiin tai Exceliin. Ja Excelissä voit muokata tätä tietoa edelleen.